Moikka ja tervetuloa siis uuden videon pariin. Laitetaanpa valot tonne tallialueelle, niin näkyy vähän paremmin. Mutta siis älkää ylittäkö tästä nurmikkomaisesti näin jo tasaisesti. Mutta tää on siis tallialueen esittelyvideo. Taas mä uudistin tän, koska halusin pienemmän tallialueen. Halusin vähemmän hevosia. Ja nyt tässä tallialueella on 16 hevosta. Eli kuitenkin aika paljon. Mutta ihan sama, lähdetään vaan videon pariin. Ja tää tallialue lähtee tästä. Eli melkein koko huoneesta. Mutta täällä on aikana ponitalle. 6 karsinaa, 6 ponia. Ja nyt mä voin esitellä tallialueella olevat hevosetkin. Ja mä kuvaan tän illalla. Mutta tässä on Kerttu. Hän on poni. Sitten on Napsu. Napsu. En tiedä näitä rotuja. Niin en sano. Sitten on Rambo. Rambo. Ja Napsu on siis mun nimikkoponi. Eli mun kanavan nimi on Sleestallin Napsu. Ja mun Sleestallin nimi on Napsun Talli. Eli hän on nimikkoponi. Sitten täällä on Risto. Sitten on Cash. Ja sitten on Felixin karsina. Ja Felixillä on nyt tällaiset kalterit. Ja mä en saanut mihinkään muihin karsinoihin kaltereita, koska loppu grillitikut. Niin sitten ajattelin, että Felixillä, kun hän on sellainen kunnon jekkuilija, niin hänellä on kalterit. Joo. Sitten tässä vieressä on pikkutarha ja liukuportti. Mutta mua ärsyttää, tuossa kohtaa ei ole nurmikkomattoa, niin tähän aina jää tähän jumiin. Että ei mene tälleen, vaan se aina jää jumiin. Mutta joo. Pikkutarha, minkä mä oon siis huumalimalla ja tällaisilla vähän paksumilla tikuilla tehnyt. Nämä on siis sellaisia, kun jäätelöautossahan on niitä jäätelöitä. Niin yksi tikku jäätelöstä, sellaisista. Kun niitä on 10, niin niistä saa tällaisia. Mä oon käyttänyt joskus näitä puomeina. Mutta sit ajattelin, kun mulla ei ollut grillitikkuja niin paljon, niin ajattelin käyttää sitten nämä. Ja joo, mä oon tehnyt noista jäätelötikuista tän tarhan. Eli tosta. Sitten tässä alkaa nurmikkomatto vihdoin. Sitten tässä on taas toinen tarha, missä tää valoo vähän ärsyttävästi. Mutta tääkin on liukutarha. Ja taas nurmikkotarha. Mulla on yksi tarha, missä ei ole nurmikkomattoa. Mut sitten tässä on Rosen ja Fleijan talli. Joo. Sitten tossa on hoitopaikka. Ja taas tarha. Mutta nyt on vähän isompi portti. Ja vähän isompi. Sitten mennään tänne alkuun. Joo, mä oon ollut kipeänä, mutta en oo enää. Sitten on tällainen 2 karsinaa, missä on S ja Star. Minkä siellä on ihan hirveetä. Ei oo paljon purua. No ja rojukasa. Siis mitkä ei oo mun tallialueella sleislit, niin kaikki on melkein tossa. Ja noin armotta tullut aikoja sit. Mutta joo. Tuolla on mun pikkusiskon hevonen myös, mikä on toi taaempi. Mutta juu. Ja haluan vaan sanoa, että tämä sleissi tulee näkymään mun videoilla, vaikka ei asu tällä tallialueella. Koska siis joo, tää on vähän naarmanen, mutta
siis tää on mun ja mun pikkusiskon yhteinen hevonen. Ja tää on mun mielestä tosi siisti. Tää on kunnon hieno arabi. Ja arabithan on tällaisia hienoja. Ja mulla on yksi kiekko noihin suisiin. Että jos sulla on ponivarusteet, niin käytät niiden suisia. Ja sitten laitat jotkut mustat satulat. Tai mustan satulan. Niin silloin ne on ihan match. Ja joo, tuolla on myös mun nukkareita. En tiedä miksi. Ja autorallimies. Sitten on siis pojon karsina. Poivo on tää mun tää joulukalenterista saatu hevonen. Ja tällä on jo narmoja. Narmoja on. Siis en tiedä onko tää mun uusin hevonen. Saattaapi olla. Mutta tää on yksi mun lämpäreistä. Mulla ei oo niinku lämpäriheppää. Mut joo. Todiko mä kuulostaa vähän oudolta, että mulla olisi niinku joku pastillisuussa. Mutta ei siis oo. Mutta sitten on lunan karsina. Taas mun käsiala on ihan hirveetä. Mutta lunan karsina. Sitten mennään tänne. Tuossa on lunan karsina. Ja sitten on hänen siskon tähden karsina. Sitten tässä on tarha, missä on vieläkin lunta. Koska siis mä en oo halunnut laittaa tätä lunta pois. Kun mitä muuta tässä sitten ois. Tää lumi on vaan niin kivaa, että tää on varmaan silloinkin kesälläkin ennen kuin mä saan hiekkaa tänne. Sitten on pesupaikka. Se oli taas, kun mä oon koko ajan silleen tolleen. Mutta sitten on löllin karsina. Sitten on prinssin karsina ja prinssin kaatro. Mutta mulla on prinssiä 2. Tää on tää puhtaampi versio. Ja sit kun mä saan akrylimaaleja, niin haluaisitteko maalausvideo, missä mä maalaan nuhjuntuneen prinssin eli sen toisen prinssin. Ja tossa on vähän jotain. Ja nuhjuntuneen rosen ja uusiksi hevoseksi. Kommentoikaa johonkin mun shorts-videoon, jos haluatte. Että haluan heppeen maalausvideon. Sitten täällä on maneesi. Kahvia. Joo. Sitten toi lähti. Sitten on varustehuone. Ja nyt koko varustehuone on käytössä. Että ei oo 2 hoitopaikkaa, vaan koko varustehuone. Satulat, loimet, liimut, harjapakit, rehut ja nyt on nimikoidut rehukupit. Sitten on heinät, erikoistarvikkeet, ruuat ja tässä on hoitopaikka ja hoitopaikka. Sitten täällä on ponitallin takana. On sotkuuntunut estekalusta. Ja mulla ei ole kenttää, vaikka mä haluaisin kenttää, mutta joo, mä teen sen sitten jossain vaiheessa. Älkää välittikö tossa on tuolla on jotain leluja. Nukleita taas. Onko näitä Vilma tossa? Ei. Mä en tiedä missä Vilma on. Mutta sitten täällä on tää talo. Tää on tällainen. Ja siis jos ihmettelette miksi tämä on tässä, niin niinku se on tällainen porras.
tollanen poros. Ja tää on tässä. Tuolla on jotain heppiä ja heinää. Ei heinää, kun nurmikkomattoa. Ja joo, toi on tollaista ärsyttävää pitkää nurmikkomattoa. Siis tää on niin ärsyttävää. Haluaisin toista nurmikkomattoa. Mutta sitten tässä on tämä. No jotain mun pikkusiskolle oli. Sitten tässä on lasten sängyt ja aikuisten sänky. Ja ihmiset pois edestä. Niin tässä on tällainen, missä nämä eläimet on. Miksi tämä on kaatunut? Mutta joo. Joo. Tällainen on mun nykyinen tallialue. Mutta ei kun vaan moikka!